Täällä on otettu hytti pois tuota. Isä ja Essi on ollut värkkäämässä ottamaan häntä hienosti laitettuja johtoja pois tuolta. Äsken nostettiin se hytti tuonne. Mutta Niin. kaikki on merkitty. Tiedäthän justi mikä tulee mihinkäkin. Joo. Ainakin kun yhtäkkiä tuota katsoo, niin mä en sitä saisi kytkettyä. Niin, mutta me saataisiin. No, Tai minä saisin. no sinä ja Essi varmaan kytkettä sen sitten keväällä tai koska pitääkään. Pitää katsoa, joo. Isä on ollut Jukolan viestissä, kun se on tuo valo. Se pieni viima kuulemma oli. Kuinkahan sponsoroisiko joku meille sen Makseku Premiumin, niin saataisiin kunnolla tähän kaikki johorit ja systeemit, että ne olisi tämän näköisiä ja pääsisi tuosta saatanan pömpelistäkin eroon, että olisi kunnon lokkerisysteemit. Epäile vaan, ettei tule tapahtumaan. Ei sitä tiedä, jos joku asiasta kiinnostunut. Niin, tai innostun enemmänkin. No, nyt pitäisi ruveta ottamaan tuolta pulttia ja muita pois tuolta, että saisi tämän voimalinjapaketin tuolta, tai voimansiirtolinjan siis ottaa pois tuolta välistä. Ja sai sisä ruveta sitä sitten tutkimaan kotosallaan. Jännä nähdä, onko akselia vääntynyt, kun on ollut vääntöä enemmän kuin muina vuosina ja voimaa. Ainakaan ensipuraa sulla ei näy vaihdelaatikossa vielä mitään, että on niin kuin uudet nuo rattaat. Mutta sitten se selviää, kun sen aukaa sopi. Häkki on nyt väliaikaisesti pois, että saadaan otettua tuo voiman siirto tuolta pois. Nyt sitä pystyy vähän paremmin ruuvaamaan ja sen saa pyöriä pyörittämällä sitten pukattua tuonne taaksepäin varmaan. Tai sitten tuo keksii jotakin muuta. Runko poistaisi. Voi kauhea. Joo. No, pitää varmaan huomenna jatkaa seuraavan kerran. Siinä se olisi nyt erillänsä. Nyt pitäisi tämä vaihdelaatikon pään uljuttaa vähän tänne taakse päin. Ja sitten saisi ottaa nuo renkaat pois ja sitten saisi jonkun kysyä kantamaan tuon pätkän talliin tai tuonne kotia talliin. Se on siinä. Sellainen hevoskärrin runko. Joo. Tuokin pitäisi purkaa tuo kansi tuolta vielä, mutta kyllä sen tässä kerkii. Siinä lähtöä peräpää kototallille. No joo, nyt se on täällä. Vajaan 3 vuoden tauon jälkeen. Kun se tuossa on, niin ei tarvitse ihmetellä, miksi sitä on niin kauan, kun täällä on justi tällainen pieni kulkuväylä vaan. Mutta täällä tuo on rakennettu silloin joskus, että se koko roska on ollut täällä. Että siitä saa jokainen vähän perspektiiviä, kun tuollakin menee jo näin tukkoon. Vielä puuttuu moottori ja etupää täysin. Niin. Että Siellä oli ihan täällä kiinni. Joo, niinhän se oli. Täällä kesällä värkkäs niin ovi auki ja keulan verran pihalle, että pääsi sorvaamaan, jos tarvittiin. Joo. Nyt saakin isä ruveta sitten sitä purkimaan siitä pois ja katsomaan, mitä sitä löytyy. Ensimmäinen vilikaasu tehty, eikä ainakaan vielä hampahia lähtenyt. En tiedä, saisiko tuonne ehkä levyjarru tehty. Satulle tähän näin pystyyn suurin piirtein. Että katsotaan nyt, pääsisikö eroon siitä, että kun rupeaa laskemaan, miten nuo jarrut painaa ja mitä ne toiset osa painaa. No niin, isä on täällä purkanut sillä aikaa tätä peräpäätä, kun mä oon kiertänyt yhteistyökumppania, niin käydäänpä katsomaan niitä jarrulevyjä, kun oli varmaan ehkä likellä, ettei ole mennyt pyöräkin jumiin, mutta katsotaan, niin jos saataisiin tänä talvena tuo ahkeri, että päästään sellaista vakiopaskajarrusta eroon. Täällä näkyy jo vähän yhtä levyä, että
lähtenyt murentumaan. Tämä ei ole edes paha. Täällä on tämä pahempi. Siinä on lähtenyt. Siinä ei ole muuta kuin niitit enää jäljellä. Mutta nythän on toki muistettava, että tämä ei ole mennyt. Se ei ole jarruttamisen takia mennyt. Se hinattiin tuo traktori silloin sinne rekkanäyttelyihin, niin se laahasi tuo jarru, niin se varmasti siinä paloo pilalle sitten. Joo. Mutta kyllä sieltä tietysti paremmatkin jarrut sais olla. Joo. Punnittiin tuo rautakasa äsken tuosta ja se, joka arvaa oikean kilomäärän, niin saa käydä omahan piikkiinsä juomassa sellillä kaffit. Katso. No, siinä oli palkinto, jos joku arvaa oikein. Siinä on tuon verran valurauta ja sitten siellä on 2 jarrulevyä. Tuossa on se paisutin. Ja katsotaan nyt, jääkö nuo sitten pois tuolta, että jos tänne saadaan ulkopuolinen levyjarru. Mutta tosiaan siinä oli voittajalle palkintotiedossa, jos arvaa oikein. Isä on täällä värkännyt. Nyt pian otetaan tästä tämä kansi pois, niin nähdään nuo neulalaakerit, mihin kunnossa ne on. Täällä on näköjään luukku päällä, mutta jos me vähän saataisiin rautettua sitä, ettei tuo sorkkarauta lähde. Täällä näkyy, kun sitä on pikkuisen täytetty tätä perää, ettei ole öljyä turhissa paikoissa. Varmaan vieläkin saisi vähän täyttää. Katsotaan nyt, mitä sitten Seppä tekee. Tämä on isän työ. Voi vittu, kun tulee heti tuo savu, kun Mikä savu? haju, kun tulee tänne. Niin, tuosta kun vähän on jarrulevy palo. Täällä puolella oli vähän paremmassa kunnossa, kun ei ole jarru jäänyt laahaamaan, mutta katsotaan nyt saataisiko se nyt tehtyä kunnon jarrut, ettei tarvitse enää pelleellä. Vai? Ja siinäkin vähän hommaa on ennen kuin ne on jo. Niin mä sanoinkin, että katsotaan, jos saadaan tehtyä. Saataisiin ne ensin katsottua neulalaakeri. Kysyykö sä Eetulta onko se tehty mankelilla se renkula? En kysynyt, mutta kyllä se vahvasti epäilen, että on. Voihan sitä kysyä sitä, tai sitten se vastaa tähän videoon YouTube-kommentissa. Joo. No niin, pultit on auki ja kohta otetaan tuo ylös tuosta, niin päästään heti näkemään kaikki joutilaat, jotka katsoo. Oho. Tuolla on vähän. Mutta tuolla taitaa olla ollutkin. Se on sellaiset siellä. Sitten. Ehkä meinaa mahtuu. Onko tämä hinkannut, mutta eihän tämä nyt ole voinut. Tämä on vaan sorvilla tehty. Se voi olla, että se on lämmennyt johonkin, kun tänne katsoo, niin ei täällä ole kyllä sellaista, mihinkä se pääsisi ottamaan. Niin siihen on laitettu tuollainen simmille. Eikö tämä ole toinen laakeripinta? Saattaa sekin olla. Mutta mikä tämä on? Onko tämä tehty, että se on pitää tuossa välissä? No sehän oli tuossa nuon, että pitääkö se sen, että se ei pääse liikkumaan. Joo. Mitäs sitten? Sitten se pois siitä. Oi. Elikkä tämä menisi tuohon. Niin se kääntyy tämä sieltä. Mutta ei siinä voi olla mitään. Täällä on nyt sit... Ui kauhi. Nyt on sitten... Oliko tämä sen numerot on tuossa? No tuossa näkyy ne numerot kyllä. Joo. Jos tuohon. Ja täällä on päittäislaakerit on nämä. No. Ja täällä pitäisi olla neulat vielä näissä. Ainakin näyttää, että on. Ainakin yhteen. Hän on hyvän näköisessä kunnossa. Yhtäkkiä. Tuossa näkyy nuo neulat tuolla pikkurattahilla. Sisällä ja päissä. Voitapas pyöräyttää.
tuolla lailla pyörii, kun on neulalaakeri eikä pussla. Nousuuko se siellä? Joo. Se on tehty että tuohon pysyy tuossa oikealla kohtaa. Ai duas. Tuo. Onko tämä vähän hinkannut tuo? Ei. Ei se ole. Tämä on piru kyllä vähän, voi olla, katoppas, kun voitapa tuosta. Ei tuossa näy mitään tuolla renkaassa. Sen saa näköjään, jos samalla vauhdilla kasata takaa, sitten tämähän on ehe. Siinä on. Ja tätä ei ole aukaistu kertaakaan, kun tämä on silloin... Niin, se on, tämä on taidettu 7 vai 18 vuonna rintakari on tämän tehnyt ja nyt tämä käy ensimmäisen kerran auki. Tällä on ajettu. No älä, se on voinut jäädäkin sinne. Joo. Sellaan, ei muuta kuin takaisin läjähän ja paikallensa. Kovaa ajoa niin. ja huonoa valpoa. Perinteiset siis. Viimeinen vihdoin siihen saatiin häkki päälle. Mun 1,5 päivää hitsannut pakosarjaa ja nyt sitten kun mä meinaan tälle iltaan se hitsata vielä loppuun, niin sitten saa huomenna ruveta tuota pulupettiä tekemään tuo. Mitä punnittiin tuo häkki, mitä se painaa lokasuojien kanssa, että tehdäänkö uusi arvonta, että Istunkin oli vielä. no se nyt ei montaa kiloa siinä painaa, että tehdäänkö uusi arvonta niin kuin oli niistä jarrunosista. Saa omahan piikkiin käydä lähinestellä kaffilla. Punnithan täältä vielä tämä ohjauspulupetti. Mitä se mahtaa painaa. Se ei paljon painaa. No mutta ei se nyt ole niin justi, että se olisi melkein järkevämpää, että sitä tulee fiksumman näköinen ja vähän paremmin sopii muutenkin tuon konepellin kanssa, että se on vähän niin kuin mummo hammas siinä eri puraa tekemässä. No niin, punnithan tuo vielä. No, painaako paljon vai vähän? Kyllä tämä niin vähän kyllä painaa. Mutta kyllä siitä kannattaa jotakin tehdä, jos sitä vähäkään lähtee. Mulla on omaa näin kenen kameran, niin tälle kun saata. Millä? Mutta ruoka on niin hyvä ja kotona on aina syötetty paljon, niin minkä sille enää viittii tehdä. Tuon verran siinä nyt on roippehia kiinni, että nuo samat siinä nyt joutuu joka tapauksessa tekemään jollakin lailla. Että punnithan sitten uuskin, että mitä se mahtaa painaa. Se painaa nyt tuo 54 kiloa ja siitä lähdetään tekemään. Mitä sä päästä kaljaa tänään vai? Ei kun mä tämän täältä leikkaan pois, kato. Että kun tuo Tommi on sanonut, että pitäisi keventää, niin tämä neliveron tästä helvettiin. En tiedä ruveta. Jätetään nyt ensi talvellekin jotakin. Ei, mä vituttaa tätä aukua joka talve. No tämähän nyt on vasta ensimmäinen kerta 6 vuoteen. Vai 7? On se ollut auki ennemmin. No ei oo kyllä perää ollut. Oh. Ei oo ollut muuta kuin vaihdelaatikko pois. Onhan se täytynyt olla, kun tämä on kerran pantu nämä tyrokset. No se on ollut. Koskahan se sitten mukaan on ollut? Onko se ollut 2-1 vai? Mutta ei tuonne kyllä sen kummemmin ole tehty mitään. Mutta Tarvitset tehdä. täällä nyt on kuitenkin isä vähän purkanut vaihdelaatikkoa lisää, niin alkuperäinen yläakseli on pysynyt suorana. Ja rattahat näyttää hyviltä. Siellä on tuolla. Siitä jos joku haluaa katsoa, niin on täytetty. Ja tällä viikolla sain inspiraatio hitsata tuon pakosarjan loppuhoja. Siinä on vähän tuota perääkin rasvattu tai täytetty. Joo, se vielä parannella vähän siihen. Täällä näkyy kuinka sitten tämä sisäpuoli on tehty. Niin, vielä näytän, kun mä eilen illalla tästä tein tällaisen No, näytäs nyt. viisarin, millä mä saan piirtää, että mihinkä tuo menee tuo pyörä, että mä saan täyttää tätä Niin tuo viivaa. lautaspyörä. Niin, katsopas, näkyy tuo viiva, se on reilu 5 senttiä tuota pohjasta. Joo. Ja sitä vähän niin kuin vielä täytetään sieltä, niin saadaan tuota öljytilaa pienemmäksi ja sitten ylemmäksi tuota.
Joo, ei tarvitse laittaa niin paljon öljyä, niin lähtee vähän painoakin. Tuo kaikkihan siellä on periaatteessa ylimääräistä öljytilaa tässä meidän käytössä. Että sellaista. Taas on tällainen kokeilu täällä. Niin kuin näköinen on hienot systeemit on tehtynä. Sitä on pari vuotta, kun tätä silloin kokeili viimeksi, mutta silloin tämä ei oikein pelannut, kun pyöritettiin 1200 ringillä. Eli niin kuin pumpun, siis syöttöpumpun nokasta. Siinä apuakselin päässä oli paikka, mutta se ei ollut hyvä. Nyt jätetään sitä turpon öljyvoitelu pois tältä kesää, tai tulevalta kesältä. Ja tämä pumppu tehdään sinne päähän sopivaksi, niin saadaan pyörittää moottorikierroksia. Eli periaatteessa tuo 2000 rinkiä on niin aika lähellä sitä, mihin se muutenkin kuoloo. Niin sehän saa tuossa koittaa vähän kattua kohdallensa sitä, että se nyt pikkuisen kyllä nousee, kun sitä kierroksia tulee siihen lisää, että vetokierrokset on suurin piirtein joku 2,5-2,4. Koitetaan antaa pikku näyte, kuinka tämä pelaa. Siitä rupeaa hana aukeamahan, niin paine alkaa sitten nousemaan. Ei viitti aukaista enempää, ettei tule pois tuota pöntöstä.